Kuinka monta kertaa olet tehnyt päätöksen kuntoilusta, ruokavalion muutoksesta tai vierashuoneen romulejan pois siivoamisesta? Olet aloittanut sen, mutta kokonaisuus on jäänyt kesken. Oletko yrittänyt luopua tupakasta tai päihteistä ja todennut, ettei onnistu? Mietitkö, miksi ei onnistunut? Tai syyllistitkö itseäsi? Jäikö huono fiilis? Ei, sinussa ei ole mitään vikaa. Olet ok sellaisena kuin olet. Onko kukaan kertonut, että ehkä se, mitä nykytiedon ja vanhankin tiedon valossa kannattaa säätää, on itse toteutusprosessi? Tänään puhun asioista, jotka helpottavat tavoitteisiisi pääsemistä, uuden asian tai tavan oppimista tai epämieluisista tavoista luopumista. Hei, minä olen Eija. Taustalla on tuttu tunne. Tervetuloa, hyvä kuulija. Kaikki äsken mainitsemani tavoitteet olivat arkisia, ja niitä yhdistää se, että jokaisessa on kyse muutoksesta, isommasta tai pienemmästä elämänmuutoksesta. Muutosprosessi on usein hidas, aikaa ja kärsivällisyyttä vaativa, toisinaan myös ulkopuolista tukea vaativa. Kaupungeissa ja kunnissa on saatavilla erilaisia tukimuotoja ja jokaiselta saat hieman erilaisia neuvoja. Tämä, mitä puhumme nyt tässä, ei ole terapiaa, ei terveydenhuoltoa, ei sosiaalihuoltoa. Puhumme sekä perinteiseen psykologiaan että uusiin näkemyksiin liittyvistä näkökohdista, tarkoituksena herättää ajatuksia oman elämänmuutosten ja omien päätösten tavoittelun aktivoimiseksi. Onko jotain, miten voin itse valmistautua, jotain arkisia huomioita, mitä voin itse huomioida jo ennen kuin hakeudun kuntovalmentajan, ravitsemusterapeutin tai psykologin juttusille? Kyllä on. Olet voitolla jo siinä kohden, kun tunnistat asian tai tavan, jota haluat tavoitella. Esimerkiksi haluat vahvistaa terveyttäsi ruokavaliomuutoksella tai muutoksella kuntoilun määrässä tai laadussa. Tai haluat parantaa elämäsi laatua ja terveyttäsi vähentämällä tupakointia tai päihteiden käyttöä. Eli ensimmäinen askel on tunnistaa omassa elämässä se asia, jota haluat muuttaa. Seuraava askel on tunnistaa ne psykologiset tekijät, jotka pitävät kiinni tuossa asiassa, jotka estävät sitä muutosta. Tähän en puutu tässä jaksossa, vaan nyt on tulossa jotain ihan muuta. Eli jos kaipaat keskustelua ammattilaisten kanssa tästä aiheesta, eli psykologista tekijöistä, jotka siellä on tarpeen tunnistaa, niin suosittele työterveyshuoltoa, lääkärin tai psykologin vastaanottoa tai terveydenhuollossa sairaanhoitajan tai erilaisten neuvojien vastaanottoja. Kun lähdet toteuttamaan muutosta, muistathan edetä sopivan pienin askelin. Vaikka joku muu tekisi saman asian lyhyessä ajassa, ethän vertaa itseäsi kehenkään muuhun. Sinä olet sinä, elämänhistoriasi vuoksi ihan omanlaisesi, ainutlaatuinen ja hyvä juuri sellaisena kuin olet. Sinä etenet niillä keinoin ja siinä tahdissa, kuin sinulle sopii. Ja jos pysähdyt tai otat takapakkia, mikä on myöskin odotettavissa ja ihan normaalia jokaiselle ihmiselle, olethan armollinen itsellesi. On aivan turha hukata energiaa itsensä sättimiseen, moittimiseen tai rankaisuun siitä, ettei onnistunut. Se, mikä erottaa onnistujat epäonnistujista, on, että onnistujat nousevat uudelleen jokaisen kompastumisen jälkeen. He arvioivat tilanteen ja tarvittavat toimet uudelleen ja jatkavat kohti tavoitteita. Rankaisua paljon tehokkaampi ja toimivampi keino on itsensä palkitseminen. Käyttäytymistieteiden tutkimuksessa jo 1913 P.F. Skinner otti asian esille. Myös Pavlov ja John B. Watson ovat tutkineet ja kirjoittaneet useita julkaisuja aiheesta. Tämä oli opetuksen sisältöä myös psykiatriaan erikoistuvan sairaanhoitajan koulutuksessa 1990-luvun alussa. Ei siis ole uutta tietoa, mutta sitä on nostettu viime vuosina uudelleen esiin Yhdysvalloissa, esimerkiksi Mel Robbinsin julkaisuissa. Itsensä palkitseminen on tehokas keino vahvistaa uutta käyttäytymistä ja ylläpitää jatkamisen motivaatiota. Ja tässä on joitakin keskeisiä psykologisia taustanäkemyksiä. Kun tiettyä käyttäytymistä seuraa tarpeeksi merkityksellinen palkkio,
kasvaa todennäköisyys siihen, että kyseistä käyttäytymistä tulee toistettua uudelleen tulevaisuudessakin. Tämä on siis se Skinnerin kehittämän välineellisen ehdollistumisen perusperiaate tai yksi niistä perusperiaatteista. Miksi se sitten toimii? Kun opettelet uutta taitoa, esimerkiksi kirjoittamaan kirjaa tai opettelet uutta tapaa, esimerkiksi vähintään 15 minuutin liikunta 5 päivänä viikossa, ja palkitset itsesi pienestäkin edistysaskeleesta siinä alkumatkalla, aivosi oikaisevat, eli sen aloittamisen ja lähtemisen epämukavuuden yli mennäänkin suoraan sinne palkintoon. Aivot alkavat yhdistää tämän uuden käyttäytymisen siihen mielihyvään, minkä palkkiosta saat. Tämä tekee uudesta tavasta houkuttelevamman, helpommin toteutettavan tai helpommin toistettavan. Toiset tarvitsevat näitä palkintoja enemmän kuin toiset. Ja oleellista on se, että palkkio, jonka itsellesi lupaat, on riittävän houkutteleva, eikä toisaalta sabotoi tavoitteitasi. Puhumme siitä kohta lisää. Elimistömme on hienosti rakennettu ja sisältää muun muassa mielihyvähormoneja. Yksi näistä on dopamiini. Se on välittäjäaine, joka liittyy aivojen toimintaan ja mielihyvän kokemiseen oleellisesti. Kun olet opettanut itsesi siihen, että aluksi epämieluisalta tuntuvan muutoksen toteuttamisen tietyissä vaiheissa saat palkkion, niin jo silloin kun odotat palkkiota ja kun saat sen, aivojesi dopamiinitasot nousevat. Tämä ei ainoastaan tunnu hyvältä, vaan myös vahvistaa niitä uusia syntyviä kehittyviä hermoratoja, jotka liittyvät palkkioon johtaneeseen toimintaan. Näin ollen, kun palkitset itseäsi uuden tavan opettelusta, dopamiini auttaa tavallaan tatuoimaan tämän uuden tavan aivoihisi. Se motivoi sinua toistamaan käyttäytymistä saadaksesi saman hyvän olon tunteen. Uuden opettelu voi olla aluksi vaikeaa ja turhauttavaa, ja tässä vaiheessa palkkiot toimivat ulkoisena motivaattorina. Siis auttaa jaksamaan, kunnes uusi taito tai tapa alkaa tuottaa sitä sisäistä tyydytystä. Tavoitteita voi myös pilkkoa, eli suuret tavoitteet voivat tuntua aluksi ylivoimaisilta tai vuorenkorkuisilta. Palkitsemalla itsesi pienemmistä välietapeista teet matkasta miellyttävämmän ja hallittavamman. Tämä auttaa ylläpitämään motivaatiota myöskin pitkällä aikavälillä ja auttaa toistamaan, kunnes uudesta taidosta ja tavasta alkaa tulla iloa, kunnes se uusi taito tai tapa on yhtä automatisoitunut kuin vanhat tapamme, kunnes se uusi taito tai tapa on syrjäyttänyt sen vanhan, josta halusimme eroon. Miten uusien tapojen luominen ja automatisoituminen tapahtuu? Tavat muodostuvat yleensäkin 3 osasta. Se tapa on semmoinen itseään toistava, eli se on ensi vihje, trigger, sitten on se rutiini, käyttäytyminen ja lopussa palkkio, jonka elimistö meille antaa. Ja kun on kyse uudesta tavasta ja kun palkitset itsesi johdonmukaisesti uuden rutiinin suorittamisesta vihjeen ilmaannuttua, vahvista tätä tapasilmukkoa. Ajan myötä käyttäytyminen muuttuu automaattisemmaksi ja vaatii vähemmän tietoista ponnistelua ja vähemmän sitä ulkoista palkitsemista. Esimerkiksi, jos haluat aloittaa saamen kielen opiskelun, joka on siis tämä uusi tapa, voit valita joka päivälle 15-30 minuutin ajan päivittäistä opiskelua varten ja asettaa puhelimeesi muistutuksen. Tämä on se vihje, josta äsken mainittiin, ja käyttää tuon ajan opiskeluun. Tämä käytetty aika on siis rutiini, jota tavoitellaan. Sen jälkeen kehu ja tarvittaessa palkitse itsesi jollakin muullakin kuin kehulla, että toteutit sen tehtävän tänäänkin. Siinä on se palkkio. Entä vanhoista tavoista luopuminen? Tarvitaan vaihtokauppaa, eli korvaava käyttäytyminen. Vanhoista haitallisista tavoista, esimerkiksi tupakointi, epäterveellinen syöminen, yksin kotiin jääminen, on vaikea luopua, koska nekin ovat usein sidoksissa aivojen palkitsemisjärjestelmään. Ne ovat tarjonneet jonkinlaista välitöntä tyydytystä, niistä on muodostunut tietyllä tavalla tärkeitä. Kun korvaat vanhan tavan uudella, terveellisemmällä tavalla tai muulla tavalla
hyödyllisemmällä tavalla palkitset itseäsi tästä uudesta tavasta, autat aivojasi uudelleen ohjelmoitumaan. Uusi palkittu tapa alkaa kilpailla vanhan tavan kanssa ja voi lopulta syrjäyttää sen, koska sekin tuottaa positiivisia tuntemuksia ja vahvistuu. Tähän tarvitaan aikaa ja tähän tarvitaan toistoja, toistoja, toistoja. Siksi ne välietapit ja välipalkitsemiset ovat tärkeitä tässäkin. On tärkeää, että uusi tapa on aidosti palkitseva ja tarjoaa vähintään yhtä hyvän, ellei paremman palkkion kuin vanha tapa, vaikkakin se voi olla erilaista. Esimerkiksi ylpeys itsestä, parempi olo verrattuna hetkelliseen mielihyvään. Oli se sinun pitkän aikavälin uuden tapasi palkkio mikä hyvänsä muistamisen helpottamiseksi. Laita esimerkiksi kotiisi ja työpaikalle näkyviin kuvia tai mietelauseita tai jokin esine muistuttamaan sinua siitä kaikesta hyvästä, mitä tavoittelet ja miksi tavoittelet. On päiviä, jolloin se muistutus tulee todella tarpeeseen. Ja näistä valmiiksi asetelluista kuvista ja mietelauseista siis voi olla itselle apua silloin, mutta niistä voi olla apua päivittäin. Niitä voi katsoa vaikka joka aamu, päivä ja ilta, jolloin se kokonaisuus pysyy tuoreempana tuolla ajatusmaailmassa. Jokainen onnistuminen ja siitä saatu palkkio vahvistaa uskoa omiin kykyihin, lisää pystyvyyden tunnetta. Eli kun huomaat, että pystyt muuttamaan käyttäytymistä ja saavuttamaan tavoitteita, se tekee henkisesti tosi hyvää. Positiivinen itsepuhe on valtavan tärkeää, eli ole tarkkana, mitä ajattelet itsestäsi, sillä sinä kuuntelet joka kerta. Ja suomalaisessa kulttuurissa minun kokemukseni mukaan meidät monet on opetettu alistamisen, vaikenemisen ja huonommuudenkin tunteen kautta. Tietyillä alueilla edelleen viljellään arjessa näkemystä kärsi, niin kirkkaamman kruunun saa. Sehän on todella julma ja epäinhimillinen lause tuolta. Silti se on arkea monille. Palkitseminen voi olla myös konkreettinen tapa osoittaa itselleen arvostusta ja hyväksyntää. Muistuttaa siitä, että sinä riität. Se, mitä teit, oli hyvä ja tarpeeksi tähän kohtaan. Olet jo askeleen tai pari edennyt ja matkalla oikeaan suuntaan. Tälläkin voit edistää positiivista sisäistä puhetta. No entä millaisia palkkioiden tulisi olla? Yleensä välittömiä ja johdonmukaisia, erityisesti uuden tavan alkuvaiheessa. Silloin se palkkio olisi hyvä saada mahdollisimman pian toivotun asian tai käyttäytymisen toteuttamisen jälkeen. Myöhemmin, kun sisäinen palkitsevuus alkaa nousta, näitä ulkoisia palkkioita voi harventaa ja vähentää. Emme puhu suurista tai kalliista palkkioista, vaan jostakin, mitä aidosti arvostat ja mikä tuntuu riittävän palkitsevalta juuri sinulle. Se voi olla aineeton asia, se voi olla aineellinen. Eli se voi olla kehu, hetki lempimusiikin parissa, tauko. Se voi olla uusi kirja tai esimerkiksi kylpyhetki. Jos yrität omaksua terveellisiä elämäntapoja, palkkioiden ei tulisi olla ristiriidassa näiden tavoitteiden kanssa. Eli harkitse tarkkaan, mikä se palkkio on. Esimerkiksi onko se uusi treenivaate tai rentouttava sauna tai aikaa ystävien kanssa tai vaikka elokuvaliput. Yhteenvetona kaikesta tästä todetaan, että itsensä palkitseminen on psykologisesti perusteltu ja tehokas tapa ohjata omaa käyttäytymistä, rakentaa uusia positiivisia tapoja ja vahvistaa motivaatiota matkalla kohti isoja tavoitteita. Se hyödyntää meidän luonnollisia oppimis- ja palkitsemismekanismejamme. Niistä kannattaa käyttää. Ei muuta kuin kohti uusia tavoitteita. Mistä tämä kaikki lähti liittyy osin tuohon mun kirjoitushaasteeseen, koska piti ihan ruveta miettimään sitä, että kuinka kun itseä tässä matkalla sen kanssa sit palkitsee ja miten varmistaa sen, että pääsee sinne tavoitteeseen, johon on sitoutunut. Ei muuta kuin mennään kaikki kohti omia tavoitteitamme askel kerrallaan. Kiitos kun kuuntelit, kiitos ajastasi. Hei vaan.